Aloitetaan ottamalla muutama syvä hengitys. Hengittäen sisään lyhyemmin ja ulos pitkästi. Hyvä tahti on 4 sekuntia sisään ja 4-6 sekuntia ulos. Nyt kun sä oot pari kertaa hengittänyt, niin voidaan ottaa uloshengitykseen mukaan hyminä. Eli hengität sen 4 sekuntia sisään ja sen jälkeen ulos hengittäessä tää viestii sun hermostolle, että kaikki on hyvin. Sitten voidaan mennä ihan sinne sun kehoon. Tunnustellaan ensin, miltä sun kehon takaosissa tuntuu. Tunneeko sä selän takana tuen? Entä tunneeko sä pakaroiden alla tuen? Entä takareisien alla tuen? Huomaatko sä, miten se alusta kannattelee sua? Sä et ole tippumassa minnekään. Kaikki on just nyt tosi hyvin. Sitten voidaan mennä sinne sun rintakehän alueelle. Tuntuuko se kevyeltä vai tuntuuko siellä painavalta? Tuntuuko rintakehä supistuneelta? Entä kurkku? Tuntuuko siellä puristusta tai siltä, kun siellä olisi pala? Vai tuntuuko sekin semmoiselta ihanan kevyeltä? Entä leuat? Tuntuuko siellä jännitystä? Vai onko nekin ihanan rennot? Hartiat, hartiaseutu, niskat. Miltä siellä tuntuu? Tuntuuko siellä jännitystä tai kireyksiä? Nyt sä voisit laittaa toisen käden sun rintakehän päälle, toisen tonne alavatsalle. Ja jos joku kohta tuntuu kehosta semmoiselta kireeltä, siellä tuntuu puristusta, kurkussa palan tunne, niin aletaan hengittämään sen kohdan läpi. Niin, että sä tunnet, miten se ilma tulee ihan sieltä sun alavatsan kohdun alueelta. Menee sun vatsan läpi, sun rintakehän läpi, sun kurkun läpi ja tulee ulos. Sisään hengityksellä sä huomaat, miten sun alavatsa nousee. Ja se hengityksen liike tuntuu ihan siellä alaselässä asti. Tunnustelet, miten se ilma virtaa sun läpi. Sä hengität sisään ihanaa puhdasta energiaa. Ja muistat hengittää pitkään ulos.
Sä voit jatkaa vielä näitä hengityksiä niin pitkään, kun susta siltä tuntuu. Mutta toista tässä välissä mun kanssa muutama lause. Sanot nämä lauseet itsellesi. Mielellään ääneen, mutta ihan yhtä ok on, jos sä sanot mielessä. Minä riitän. Mä oon tässä. Mä en lähde minnekään. Mä oon rakastettu ja mä oon rakastettava just tällaisena kuin mä oon. Nyt tunnustelet hetken, miltä siellä sun kehossa tuntuu näiden lauseiden jälkeen. Ihanaa, että saatit tämän hetken itsellesi. Muista, että sä voit jäädä tähän just niin pitkäksi aikaa, kun susta siltä tuntuu.